Mä oon Mira Välimaa ja mä oon nyt työskennellyt 3 vuotta sosiaalityön yliopisto-opettajana Kokkolan yliopistokeskus Sydeniuksessa. Ja mä oon myöskin väitöskirjatutkija ja loppusuoralla opinnoissani. Mä oon siis opiskellut Kokkolan yliopistokeskus Sydeniuksessa avoimen yliopistoja silloin aikanaan ja avoimen väylän kautta sit hakeutunut samaiseen paikkaan maisteriopintoihin ja sit myöhemmin väitöskirja tohtoriopintoihin ja sit sen jälkeen jäänyt sinne myöskin työskentelemään. Eli mulla on pitkä historia Kokkolan yliopistokeskus Sydeniuksessa. Mun kiinnostus sosiaalialaan lähti ehkä siitä, että mua kiinnosti heikoimmassa asemassa olevien ihmisten tilanteet. Ja tietysti mulla oli myös muutama ystävä, joka sit sosiaalityötä opiskeli tai oli jo valmistunut. Ja mä oon aloittanut omat sosiaalityön opinnot avoimen väylän kautta, eli mä oon avoimessa yliopistossa tehnyt opintoja ja sit hakeutunut maisteriopintoihin. Ja vuonna 2016 mä oon valmistunut sit maisteriksi. Oikeastaan jo silloin, kun mä tein kandidaatin tutkielmaa, niin mä tiesin, että mä ehkä tuun jatkaan tästä vielä gradunkin jälkeen. Että jotenkin se tutkimuksen tekeminen oli niin innostavaa ja tuli heti sellainen tunne, että tämä on mun juttu. Sitten kun mä valmistuin maisteriksi, niin mä olin oikeastaan heti yhteydessä mun gradun ohjaajaan. Ja sitten ne ohjaajakuviot lähti siitä järjestymään. Että tämä niin kuin kiinnosti sit väitöskirjassa nimpy-ilmiö, eli not in my backyard. Ja mä olin kiinnostunut siitä, että miten maaseudun paikallisia ilmiöitä voidaan selittää silloin, kun sinne paikkakunnalle ollaan perustettu vastaanottokeskus. Eli kun lähtee vaikka selaamaan ihan vanhoja uutisia tai muuten nettikirjoituksia, niin selvii hyvin nopeasti, että maaseudulla yhteisöt saattaa hyvinkin vahvasti reagoida sit silloin, kun sinne ollaan perustamassa tai ollaan just perustettu vastaanottokeskusta. On ollut esimerkiksi polttopulloiskuja tai muuta tällaista vastaavaa toimintaa, mutta sitten joskus paikalliset asukkaat on lähtenyt mukaan vapaaehtoistoimintaan hyvinkin aktiivisesti. Eli on siis ollut tosi paljon monenlaista toimintaa. Ja mua kiinnostaa tämä kokonaisuus, ei siis pelkästään se, että miten on ollut näitä polttopulloiskuja ja vastaavia, vaan myös se, että ihmisillä on ollut aito halu auttaa ja osoittaa vieraanvaraisuutta. Taustalla mun väitöskirjassa on ajatus siitä, että miten nämä eri tavat reagoida voitaisiin jotenkin ottaa huomioon silloin, kun maaseudulla ollaan perustamassa vastaanottokeskusta. Eli miten me pystyttäisiin tarjoamaan turvapaikanhakijoille mahdollisimman hyvät olosuhteet jo tässä vaiheessa ja tukea sitä esikotoutumista, eli niitä ensimmäisiä askelia, joita turvapaikanhakijat ottaa, kun ne on tulossa sinne uuteen yhteiskuntaan ja liittymässä sinne jäseniksi. No, koulutuksesta on saanut tietoa tietysti ylipäätänsä siinä maisteriopintojen aikana ja varsinkin loppuvaiheella sitä ehkä enemmän siihen nostettiin esille vielä. Tästä on tosiaankin aikaa jo 2016 vuonna mä oon valmistunut, että ei ihan tuoreessa muistissa ole, mutta meidän sosiaalityön professori Aila-Leena Matis taisi kertoa silloin jatko-opinnoista siellä ihan maisteriopintojen loppuvaiheessa. No, mulla ei hirveästi ollut ennakko-odotuksia opinnoista. Ehkä ajattelin, että no näähän nyt on aika nopeasti tehty pois alta ja silleen sujuvasti, mutta prosessi osoitti, että ehkä se nyt ei olekaan ihan niin helppo ja onhan tässä muutama vuosi päässyt vierähtämäänkin. Mutta tässä vaiheessa on kuitenkin loppusuoralla, että eiköhän tästä vielä valmistatu. Mun aihe tuli mun kiinnostuksesta tällaiseen nimby-ilmiöön, eli not in my backyard. Ja nimbyssähän on kyse siitä, että paikallisesti ihmiset ryhtyy vastustamaan jotain
hanketta, joka ollaan perustamalla sille omalle asuinalueelle. Näitä voi olla esimerkiksi uusiutuva energia, vaikka tuulimyllyjen rakentaminen tai lastensuojelulaitoksen rakentaminen tai päihdekuntoutusyksikön tai kehitysvammaisten asutulla rakentaminen. Ja näitä kaikkia hankkeita saatetaan vastustaa hyvin voimakkaasti silloin, kun niitä ollaan perustamassa sinne johonkin asuinalueelle yleensä tai niiden läheisyyteen. Eli periaatteessa ei vastusteta sitä asiaa itsessään, että ehkä kukaan ei voi sanoa, että varsinaisesti vastustaisi kehitysvammaisia tai että olisi jotain heitä vastaan tai päihdekuntoutujia, mutta et se pitää tehdä jossain muualla kuin siellä omalla asuinalueella. Ja mua kiinnosti, että voisiko tämä NIMBY-ilmiö selittää sitä vastaanottokeskukseen liittyvää vastustamista maaseudulla. No mitä mä oon saanut mun opiskeluista, niin no ehkä aluksi mä en tiennyt ollenkaan, mihinkä mä hyppäsin. Ja sit kun oli vuonna 2016 meidän maisterien valmistujaisjuhlat, niin mä kerroin mun kandidaatin tutkielmaohjaajalle, että oon ryhtymässä tällaiseen väitöskirjaprojektiin. Ja ehkä silloin aika naivistikin ajattelin, että no tämähän on samalla lailla taputeltu kuin ne maisteriopinnotkin. Ja ehkä tämä mun kandiohjaaja vähän siinä sanoi, että no, että tämä voi olla vähän erilainen prosessi kuin aikaisemmat opinnot. Ja ehkä se sitten vähän osoittautuikin sellaiseksi, että ei ihan niin kuin sujuvasti tai ainakaan niin nopeasti mennyt kuin muut opinnot. Mutta että olen oppinut ihan valtavasti. Että varmasti niin kuin olen kehittänyt myös omaa sellaista resilienssiä, mitä on tullut, että kun kaikki ei aina mene ihan nappiin ja joskus jotakin asioita joutuu työstämään monta kertaa ennen kuin ne on hyviä. Mä oon saanut myöskin uuden uran, josta mä oon tosi onnellinen ja tosi kiitollinen. Mä nautin valtavasti työstä opetuksen parissa ja tutkimuksen parissa myös. Mä saan tehdä tutkimusta mun omien mielenkiinnon kohteiden parissa, mihinkä polku ikinä kuljettaakaan. Mä oon saanut uusia tohtoriopiskelijakollegoita ja uusia työkavereita, joista mä oon myös kiitollinen. Ja ylipäätään oon saanut tosi paljon asioita. Niin, miten mä pääsin opinnoissani alkuun? No tähän on aika helppo vastata. Gradun ohjaaja ja sitten sen kautta prosessin edetessä, kun löytyi väitöskirjalle ohjaajat, niin heidän avullaansa, heidän neuvot ja tuki on ollut ihan äärimmäisen tärkeää jokaisessa vaiheessa ja erityisesti siellä alkuvaiheessa. Ohjaus on ollut joka vaiheessa todella hyvää ja olen todella kiitollinen mun ohjaajille. Mä muistan mun opintojen alkuvaiheessa, kun mä kysyin ohjaajilta, että miten te pidätte lomaa, että milloin mä saan teitä kiinni. Ja mä sain vastaukseksi, että sä saat meidät kiinni milloin tahansa. Toki olen vältellyt yhteydenottoja loma-aikoina, mutta tuli heti alusta asti sellainen tunne, että tämä mun väitöskirja on tärkeä. Ja mä en ole tässä prosessissa yksin ja se on ollut tosi tärkeää. Käytännössä meillä on ohjaustapaamisia. Pääasiassa ne pidetään etänä, kun me asutaan eri puolilla Suomea. Sitten lisäksi mä saan myös kirjallisia kommentteja työn eri vaiheissa. Ja kaikenlaiset neuvot tulee aina tosi nopeasti, kun mä kysyn. Ohjaajat on myös ollut kirjoittamassa yhdessä mun kanssa näitä mun väitöskirja-artikkeleja. Tohtoriopinnot on avannut tietenkin mulle monenlaisia ovia. Esimerkiksi mä oon saanut uuden uran opetustyön parissa ja sen lisäksi mä oon saanut mahdollisuuden tehdä tutkimusta tämän opetustyön ohella. Et se on meille mahdollista. Eli kaksi mulle tärkeää asiaa. No, tohtoriopinnot vaatii tietenkin aika paljon, esimerkiksi pitkäjänteisyyttä. On oltava valmis työstämään samaa paperia monta eri kertaa ja jotenkin nähdä se
nähdä se prosessi kokonaisuutena ja tehdä sieltä palasia aina yksi kerrallaansa eteenpäin. Pitää olla sitkeä, ei saa luovuttaa, tulee vastoinkäymisiä ihan varmasti, mutta myös toki niitä onnistumisia ja hyviä hetkiä. Varmasti vaatii myös sellaista resilienssiä, eli saa paljon palautetta. Osa siitä palautteesta on kannustavaa ja hyvää, ja osa liittyy sitten niihin kehittämistarpeisiin. Jos vaikka puhutaan artikkelien julkaisemisesta, niin joku pitkään työstetty artikkeli voi tulla myös yllätyksi siinä prosessissa. Ja sitten vaan pitää löytää, koota itteensä ja löytää, että mihinkäs tästä nyt jatketaan tästä eteenpäin. Ja toki ne ohjaajat on tärkeitä siinä. Näiden asioiden kanssa pitää kuitenkin tulla sinuiksi ja hyväksyä ne, että ne on osa sitä prosessia, eikä saa jäädä harmittelemaan tai tulee makaamaan, että uutta kohti vaan sit sen jälkeen. Ja opinnot vaatii myös kuitenkin aika runsaasti aikaa. No, opinnoista on ollut mulle paljonkin monenlaista hyötyä työelämässä. Eli mä ehdin tehdä muutaman vuoden sosiaalityötä ja väitöskirjaa samanaikaisesti. Ja mä sanoisin, että ne opinnot toi tosi paljon sinne työelämäänkin. Näitä sosiaalityön ilmiöitä katso vähän erilaisin lasein. Ja ylipäätään, jos yrittää jotenkin määritellä sosiaalityötä, niin se ei ole pelkästään tieteenala tai se ei ole pelkästään ammatti, vaan se on sellaiset tietynlaiset lasit, jonka läpi sitten katsotaan maailmaa. Et mulle on ollut jotenkin hirveän avartavaa ymmärtää, että millaisin eri tavoin näitä ympärillä olevia ilmiöitä voi katella, kun niitä katsotaan sosiaalityön näkökulmasta. Niiden kautta pystyy ymmärtämään niin paljon monipuolisemmin kaikkea ja ennen kaikkea ymmärtää niitä. Mä oon tehnyt tohtoriopintoja suurimmaksi osaksi muun työn ohella, ensin sosiaalityön ja sitten opetustyön ohella. Sen lisäksi mä oon hakenut ja saanut pari tällaista pienempää muutaman 1 000 euron rahoitusta, ja niiden avulla on sit pystynyt jäämään aina hetkeksi pois työelämästä. Ja sen lisäksi mä oon saanut myös aikuiskoulutustukea, joka nyt ollaankin lakkauttamassa. No, mä en ole ihan varma, että mietityttikö mua erityisesti siinä vaiheessa, kun lähdin tohtoriopintoihin mikään. Mä lähdin aika itse varmasti tekemään niitä opintoja. Ehkä sen prosessin aikana olen jotenkin oppinut ajattelemaan, että eihän sitä koskaan ole valmis tai osaa varautua ihan kaikkeen, että jotenkin esimerkiksi jokainen artikkelin julkaisuprosessi on aina oma juttuunsa, vaikka niitä olisi aikaisemminkin jo julkaissut, niin tavallaan oppimiskokemuksia on varmasti jatkossakin ja myös väittelyn jälkeenkin. No, perheen ja jatko-opintojen yhdistäminen on ehkä ollut mulle tietyllä tapaa haasteellista, ainakin joiltakin osin. Meidän perheeseen kuuluu siis 4 lasta ja toki onneksi myös 2 aikuista, mutta että aina ei ole ollut kovin helppoa. Mitä pienemmät lapset, sitä haastavampaa se on. Kaikesta on kuitenkin tähän mennessä selvitty. Käytännössä mä oon opiskellut 2 nuorimman lapsen koko eliniän ajan, että silloin kun toiseksi nuorin oli sellainen pieni, ehkä jo vauvaikäinenkin, niin mä oon tehnyt avoimia yliopisto-opintoja tutkintotavoitteisesti. Ja sitten kun mä aloitin maisteriopinnot, niin meidän nuorin oli sit vasta 2 kuukauden vanha. Tarvitaan hyvät läheisverkostot, sanotaanko nyt näin. Jos mietitään, että minkälaisia aiheita sosiaalityössä tarvitaan, niin mä ehkä kaikki aiheet on tosi tärkeitä. Mutta mä ajattelisin, että sellainen monipuolisuus on aina hyväksi, että mitä monipuolisemmin ja ehkä myös poikkitieteellisemmin me pystytään niitä ilmiöitä tarkastelemaan, niin sitä parempi. Olen myös miettinyt sitä, että
tutkijat on aika tiukoilla, että rahoituksista on kova kilpailu ja tosi välillä tuntuu, että hankerahoituksissa usein lupaillaan paljon ja aikaa ei välttämättä ihan kaikkea riitäkään lopulta. Ja myös esimerkiksi tutkimusten julkaisutoimintaan liittyy paljon epävarmuutta, että jos voisi jotain toivoa, niin ehkä sellaista työrauhaa tutkijoille. Tohtoriopinnot sopii varmasti ihan kaikille, jota kiinnostaa tutkimus ja aikaisemmissa opinnoissa, kandivaiheessa ja maisterivaiheessa on tullut sellainen tunne, että olisi kiinnostavaa vielä jatkaa näiden jälkeenkin.